tapahtuu. No niin, tervetuloa ottelun Kiteen pallon edellisestä tilaisuuteen. Ottelu päättyi Kiteen pallolle jaksoluvuin 02, jaksot 3-4, 3-6. Ja kerrotaanpa vähän ottelun tapahtumat tässä. Ja aloitetaan Kiteen pelijohtaja Mikko Huotanen kommenteilla. Ole hyvä. No arvokkaat 3 pistettä meidän joukkueelle, vieraasta niitä ei noin vaan haeta. Ja totta kai niin kova sympatia on Alajärven joukkuetta ja Mattia kohta, että me oltiin kamalassa kurimuksessa talven ajan, kun ei tiennyt ketkä pelaa. Ja nyt sitten matkalla oltiin ja kuultiin, että ei tajua tuota sekkään lukkari pelata, mitä ovat tuota suunnitelleet, niin kyllä haluan tsemppiä toivottaa kovasti. Kiitoksia tälle mun vierustoverille, että jonkun verran tuntemuksia talvelta tiedän, miltä se tuntuu. Kiitoksia, ja ottelun ratkaisupelaaja Sami Joukainen, 5 lyötyä juoksua tänään. Miten sinä pistät ottelun pakettiin? Mitä jäi päällisenä mieleen? No siis suhteellisen ehjä hyvä peli meiltä. Mulla oli kyllä semmoinen tunne, että me voitetaan tänään heti peli alussakin, jo, kun tultiin tänne. Niin siinä nyt kävi sitten, että voitimme. Näin, kiitoksia, Matti Iivarinen. Lukkari jouduttiin jälleen kerran vaihtamaan, niin tuossa Mikko Huotari totesi. Mitä sinä tästä ottelusta sanoisit? No, varmasti silläkin oli jonkun verran merkitystä, että eihän se helppo paikka tuossa toimia ole yhtäkkiä. Ja kaikki väliykset vastustaja kyllä käyttää, mun mielestä tänään vielä niin erityisen hyvin Kiteen käytti kyllä hyväksi sen, että siinä ei hirveästi lautasen äärellä Henkka ole ollut ja sai kohtuullisia lähtöjä ja tilanteita aika reilusti sitten pienille ja oliko heijastumaan vähän, että ei ollut sitten meillä Henkka siellä takana, että vapailla saumoilla kotiutuksia, sämpyltä hienoja sivalluksia ja mutta siltikin kaikesta tästä huolimatta niin kyllä me siinä niin kuin kilvoiteltiin ja paremmalla pelillä meillä olisi tuollakin paketilla ollut mahdollisuudet, että vaikka ero nyt tuossa kohtuullinen on, mutta siltikin se olo oli, että ne mahdollisuudet siinä silti on. Mutta ei se esityksenä kovin hyvälle tietenkään näyttänyt, että miettimistähän se tietysti aiheuttaa paljon. Kiitoksia, Matti, ja Petrus puputti tänään 100% kärkipelin. 6-6, mutta ei varmaan lohduta. No eipä se, kun ei pistesarakkeen se yhtään tuo enempää. Että kyllä siinä ekalla jaksollakin oli ihan hyvät paikat. Hurskainen otti ihan tärkeän kopin siinä tallun lyhyesti ihan viimeisessä vuorossa. Että siinä olisi ollut tasoitukseen paikkaa, mitä sitten olisi käynyt. Mutta se on aina sellaista jossittelua sekin. Näin, Matti Ivarinen. Henri Heikkinen tänään Lukkarin tontilla. Mitä Joni Matin tavallaan tapahtui? Nilikka muljahti, nivel sitten venähti. Semmoisesta sitä toipumisaikaa on aika turha minun ennustella, että mikä se on. Mutta olisi pystynyt mitenkään tänään pelaamaan ja sitten seuraava peli katsotaan taas erikseen. Sami Joukainen, oliko Heikkisen syöttöihin normaalia helpompi lyödä? No, en mä ole sanonut, kun on vertannut kohtaa, että kumpi olisi ollut vaikeampaa, mutta ihan hyvin kävi risuun. Huonojakin osumia, mutta paranoo, niin kuin Pohjanmaalla sanotaan. Näin. Onko paikalla olevalla lehdistöllä kysyttävää? Tuomaristokin on sen näköinen, että ei kommentoitavaa varmaan ole. Joten mikäli lisäkysymyksiä tulee, niin tilaisuus on päättynyt. Kiitos. Hyvä kotimaa.